No niin, nyt tultiin lujapetonille ja katsotaan mitä minkälaisia elementtejä meille on tulossa. Nähdään kohta. Mitä mennä sille? Siinä olisi nyt elementtiä tarjolla ja varsin hyvälle näyttää. Katsotaan lisää. Siellä näkyy huullokset ikkunoissa ja tuolla alareunassa ja ikkuna-aukot. Ja meillä ikkunat työnnetään tähän tämän kuorielementtiä vaste sitten ja sisäpuolelta, että ne pitää saada nostettua sinne. Ja tässä on ykköskerroksen Kermaninkadun suuntainen ja Saaristikadun puoleinen etuelementti tässä näin. Ja näiden urien sisäpuolelle tuohon tulee sitten mustaa väriä vielä, mutta on tosi komeen näköinen elementti. Ja tuolla takana sitten näkyy harmaalla tuommoinen meidän kellarikerroksen elementti. On tosi massiivisen näköistä tavaraa tälleen paikan päältä katsottuna, että suu messingillä ollaan. Ja tää pintakin on tosi tämmöstä niinku kaunista kuitenkin tässä näin, tämmöstä tietyllä tavalla kiiltelevää. Se ei ehkä tässä videossa näy, mutta mä uskon, että tää auringonpaisteessa varsinkin niin tosi näyttävää tämä valkopetoni sitten. Et ei voi valittaa, että on tosi tyytyväisiä ollaan ainakin näihin. Hyvältä vaikuttaa, hyvältä vaikuttaa.